niin, Lasse, sä oot Tepsin Junnu valmentaja, niin minkä ikäisessä sä valmennat tällä hetkellä? Mulla on tällä hetkellä E11 ja E10 pojat. Kuinka kauan sä oot tota Junnu valmentamista jo harrastanut? Kymmenisen vuotta alkaa olla kasassa. Mikä sai sut tähän Junnu valmentamiseen? Kyllä se lähinnä sit alkusysäys. Tietysti laji-ihmisiä aina ollut, mutta sitten ton oman pojan harrastukseen meni mukaan ja se vei sit mennessään. Niin, minkälaisilla tavoitteilla sä oot tässä liikenteessä? Että oot sä ajatellut tästä niinku vähän pitempääkin juttua? Että... Ei, kyllä mä oon. Mä oon ajatellut, että se lastenvalmennus on se mun juttu. Että tässä on nyt sitten jo kolmas vai neljäs ikäluokat menossa, niin ei ole semmoisia kunnianhimoa liigavalmentajaksi. Tämä on se, missä mä oon hyvä mielestäni ja se, mitä mä tykkään tehdä. Mikä on haastavinta tässä Junnun valmentamisessa ja ennen kaikkea niin lasten kanssa ja nuorten lasten kanssa toimimisessa? Kyllähän se on se koko yhteisö, mihin liittyy niin paljon näin pienillä vielä. Vanhemmat on isossa roolissa ja lapsilla on paljon muutakin asiaa ja ongelmaa ja juttua kuin se pelkkä jalkapallo, niin niiden sovittaminen sitten siihen harjoitteluun ja turnauksiin ja peleihin, niin se on aikamoinen sirkus välillä. Voi jopa sanoa, että nuorille pojille tämä pelaaminen on vähän semmoinen niin kuin rentoutuminen ja tämmöinen, että kun on justin koulua ja kaiken näköistä tuossa iässä. Joo, onhan se, niin kuin se tavallaan se tapa heille sitten olla ja elää jo monelle. Et välillä tuntuu, että se on tärkeämpää kuin näille kuin mikään muu. Koulunkäynnit ja kaikki muut jää niin kuin sivuun, mutta sitähän me tietysti ei haluta. Mutta hienoahan se, että on tosissaan. Miettii tuota TPS-junioritoimintaa, niin tosi perinteikäs ja menestynyt ja arvostettukin, niin mistä se johtuu? Kyllä mä haluaisin sen yhteisön ja yhteisöllisyyden tuoda siihen, että Tepsi on ollut täällä niin sanotusti aina. Ja on toki ollut muitakin seuroja ja on tälläkin hetkellä, mutta Tepsi on ollut semmoinen pysyvä ja jokaisen turkulaisen seura. Näkyykö noita edustuksen joukkueen pelaajia, edustusjoukkueen toimintaa tässä junioritoiminnassa myös? No tietysti nykyään, kun me melkein samoilla kentillä tässä treenataan niin pojat on käynyt harjoituksissa aina silloin täällä moikkaamassa ja kannustaa, niin kyllä se näkyy se koko seuran juttu. Putki on valmis ja pienestä pojasta ihan tonne sitten stadionille asti, niin ollaan tepsiläisiä.